Moi, minä olen Ulla-Mari Kokko, Umpaksi kutsutaan. Mä oon tehnyt pitkän uran 25 vuotta lastensuojelussa. Olen psykoterapeutti ja DDP-terapeutti. Ja mä olen toinen meidän Tukitiimi Oyn perustajista Hanne Saimpalon kaveriksi lähdin. Meidän tukitiimi tuottaa lastensuojelupalveluja kaikilla tasoilla. Me tehdään avopalveluita ja sitten meillä on 2 erityisyksikköä. Erityisyksikkö Tukikohta Kouvola ja Tukikohta Myllykoski. Me ollaan kehitetty näihin meidän lastensuojelupalveluihin meidän mielimalli, jossa on vaikutteita DDP-terapiasta ja neurobiologiasta. Kiintymystrauma, kehityksellinen trauma. Meillä lastensuojelulaitoksen arjessa näkyy tällainen kiintymyssuhteessa ja vuorovaikutuksessa tapahtunut traumatisoituminen. Ja ainoastaan vuorovaikutuksessa on mahdollista korjata se vaurio. Tämä DDP on vuorovaikutteinen kehityspsykoterapia. Ja se on ollut vähän sellainen niin puuttuva linkki psykiatria ja lastensuojelun välillä. Ja me ollaan paljon näitä DDP-menetelmiä kehitelty meidän palvelujen malliksi. Me uskotaan, että semmoinen aidosti kuntouttava ja hoidollinen arki on mahdollista toteuttaa, vaikka on haastavasti oireilevia lapsia. Vankka, aikuisjohtoinen struktuuri, paljon empatiaa ja välittämistä. Se, että ymmärtää eri kiintymyssuhdemalleja ja niiden vaikutukset lapsen kehitykseen. Tällainen traumatietoinen lähestymistapa on mun mielestä välttämätöntä lastensuojelussa, koska kyllä jokainen lapsi, joka on lastensuojelun rattaissa, on jollain lailla traumatisoitunut.